No hei hei, tervetuloa Salo Shaki-kanavalle. Nyt ollaan Heart of Finland -turnauksessa neljännellä kierroksella jo. On kohta jo puoliväliin krouvi ja huomenna sitten alkaakin jo viides kierros ja puoliväli on ohitettu. Ja ne, jotka ei tiedä mistä löytyy lisätietoja, tästä on web-sivu shakkiliitto.fi kautta HOF 2022, eli Heart of Finland. Näin se menee. Neljän kierroksella sain norjalaisen kaverin vastaan. Vahvuusluvulla ei ole todellakaan pilattu, niitä oli todella vähän, mutta oli jo osoittanut tässä kisassa, että vahvuusluvut on ihan, ihan muuta kuin mitä on. Ehkä on pelannut vähän ulkomailla. Se oli semmoinen nuori, en tiedä olisiko 15-vuotias tai jotain. Ja norjalaiset pelannut tosi vähän kansainvälisissä kisoissa, nuorten kisoissa, ja ei varmaan sitten lukuja kattu paljon sieltä. Eloja tienattua. Olin Mustilla. Mä olin kattonut, että Sigurd Lyö aloittelee E4. Ja mä ajattelin kokeilla tämmöistä ratsu C6 tällä kertaa. Se on ihan sallittu siito ja siihen kannattaisi ehkä valkea tai yksi vaihtoehto on pelata toi D4 ja sillä tavalla osoittaa, että toi ratsu C6 ei ole niin hyvä. No, mutta tässä pelissä tuli ratsu F3 ja sitä mä osasin kyllä jo odottaa. Oli jonkun pelin nähnyt, jossa näin oli itse asiassa käynyt. Ja valkehan toivoo, että musta pelaa E5, jolla ollaan kivasti E4 E5 avauksessa. Ja sieltä olisi tullut joko italialaista. Eikö mä katsoinkin, että sieltä tulee skotlantilaista, olisi tullut skottilaista. Mutta mä pelasinkin F5. Toisessa siirrossa F5, mitä ihmettä. Yleensä nämä F5 on aina huonoja, kun täältä voi tulla H5 shakki, mutta tässä se nyt on jotenkuten pelikelpoista. Ja se kannattaa syödä pois. Jos menee esimerkiksi eteenpäin, niin musta pelaa D6 ja alkaa sitä vaihtaa. Ja tässä on tämmöinenkin mielenkiintoinen monimuoto. Jos lyö D6, niin tässä on mahdollisuus pelata jopa E5. Mutta ei sitä sen enempää. Tuli Ely F5, niin sitten tuli D5. Eli me saatiin tuo E-sotilas pois. Ja sillä lailla me saatiin itse kontrolloitua nyt E4 ruutuun ja näin. Ja musta on tulossa lähetillä syömään taas sotilaan. Ja valkee voi pelata tässä ratsu H4, sitten se voi pelata lähetti B5 muun muassa, mutta tässä tuli vain D4, se on toki mahdollista. Mä löytän F5 pois tosta, ja yleensä on pääsiito on toi lähetti B5, mutta tuli tämmönen lähetti D3, ja tää koko avaus on mulle vähän niinku uusi, ja lähetti D3 nyt sattu jossakin sivuvariaatiossa, niin tulla mulle vastaan, ja se silloin mä olin olevinaan oppinut, että se kannattaa pelata ja lähetti tonne G4C:een, ja sinne minä sen pelasinkin tähän tyyliin, näin, niin se on nyt siellä ja kiinnittää ratsuun, ja nyt D4 periaatteessa näytettäisiin uhataan, mutta oikeasti se ei pidä ehkä paikkansa, että sitä uhattaisiin, koska jos tulee H3 ja musta varmaan lyö tuonne F3, niin jos tulee ratsu lyö D4, niin sitähän oikeastaan ei voi pelata, koska daami H5 voittaa pelin aika lailla nopeasti. Okei, nyt lähdin vähän noin taas toi pois ja pahoittelu, niin alkaa toi näyttö. Lauta meni vähän pieleen, kun laitoin tuon sakki enkinen päälle. Yleensä se ei tolleen tee, mutta nyt sillä on joku keskiviikkopäivä. No niin, näkyyköhän se nyt aika hyvin näkyy. Niin jatketaan tästä. Mihin sitä hyppäsi jonnekin? H3 on ollut varmaan se hyvä siito, jonka jälkeen sitten kun ei voinut syödä, vaan pitäisi pelata sitten ratsu F6. Ja valkeilla tässä pitäisi olla ihan kiva peli. C3 on kyllä vähän löysä, mutta tässä voisi pelata heti E5. Sehän on tavallaan se, miksi pelataan ratsa C6 heti alussa, on että ennen C-sotilaan siirtämistä, niin me halutaan usein pelata E5-siirto. Päätään myös muihin avauksiin. Tässä mulla tuli semmoinen pieni virhearviointi, että mä luulin, että tämä dami E2 suunnilleen voittaisi peli valkeelle. Mutta ei se pidäkään paikkansa, ehkä hieman yllättäen, koska lähetti D6 pitää kaiken. Se ei vaan kaiken, kun tässä oli tosiaan se, että jos tässä nyt lyö tänne F3, niin sehän ei toimi, koska voidaan lyödä shakki välillä ja sitten syödään tuo jo hupseri enemmän ja valkeita sitten voittaa. Mutta lähetti D6, yllättävän
hyvin se seivaa kaiken tässä näin. No, mä pelasin Dame D6, huonompi siitä, ja ideana on kyllä E5, mutta mä halusin, että toi E5 on suojattu. Ja nyt voisi tornittaa ja sitten tuoda äkkiä torni E-linjalle, koska tornituksen jälkeen niin en mä aika... Sitten mun täytyy varmaan tehdä pitkä linna ja sitten peli jatkuu. Ja näin, mutta tuli tota, lähetti G5. Sinänsä jännä idea haluta sitä, että pitkä tornitus, mutta ja sit yksi idea oli se, että jos mä uhkailen sitä, niin se tulee tonne G3 ihan mielellään. Mä pelasin nyt E5, se pitäisi olla ihan pelikelpoinen, hyvä siito. Lyönti. Lähetti E2. Tässä oli mahdollista lyödä tonne, ja sitten me lyödään se kuningattaralta ja shakki, ja sitten voitetaan toi kuningattar. Tämä ei ole se pointti, vaan pointti oli se, että niin, no sitä ei voi syödä, ja jos tulee daami E2, niin sitten mä katsoin, että mä lyön tänne näin, ja pitäisi pärjätä ihan hyvin. Näin, no, lähetti E2. Täällä oli myös tuommoinen Damianille shakki, mitä piti vähän katsella, ja mä pelkäsin, että mä syötän jonkun lähetin, mutta onneksi en saa lähetin väliin, D7. Lähti E2, sitten lähti E7, vähän vaihdettiin. Ja tässä musta saa mukavamman kehityksen tässä. Nyt pitäisi, tai nyt mä, tässä on tavallaan hyvin opettavista aina, tai usein ajatellaan, että lähetti on niin kova ja hyvä nappula, mutta lähetilläkin on sellainen ongelmia, että se välillä voi joutua sellaiseen paikkaan, mistä se ei ole niin kovin iloinen. Ja sain sen tuonne F3, tämä linnoitus oli itse asiassa vähän huono, kun tässä piti pelata ratsu D2, että me saadaan ratsua lyötyä sen F3, sitten olisi ollut peli aika tasasta. Mutta hän tosiaan linnotti, ja mä pääsin lyömään tuonne F3, ja tein lyhyen tornituksen, tietokone tykkää pitkästä, ja olisi se nyt ollut sellainen periaatteellisempi juttu, sitten lähtee hyökkäämään, se olisi ollut ehkä merkevämpää, mutta mä nyt tein lyhyen, mä jotenkin ajattelin, että mun pitäisi olla nämä nappulat paremmin täällä kenttäpuoliskolla. Kuningaspuolella. Tuli C6 semmoinen suojataan keskusta ja samalla myös tätä lähetille otetaan näkymät pois, kun muuten voi olla, että voisi samoin, jos voisi tulla C4. Nyt se ei vaan hyvä. Ja tuli lähetti E2 vähän varovainen, mutta valke haluaa tuoda sinne ratsun. Ja nyt hieman yllättäen, niin sitä ratsua ei sinne kuitenkaan tuotu. Jos se tulisi, niin sitten olisi ratsu G4, eli tässä on ideana toi lyönti ja sitten toi H2. Ja nyt ei H3 voi, tai voi vissiin pelata, tämä meni aika veikeäksi tämä peli sen jälkeen, kun tota vaihtuu tästä noita nappuloita. Torni jonnekin F6 ja tämä mun mielestä vähän kivimmät näyttää mustalle. Mutta tuli tämmöinen ratsu E4, joka ehkä on ihan paras. Se ajaa mun daamin tuonne H6, se on ihan mielellään. Ja nyt tässä mä rupesin pelaa vähän hölmösti, jos pitänyt pelata ratsu G6. Kyllä se oli yksi ideoista. Mä en tykännyt ratsu G6 siitä, että tulee toi lähetti E2 tuolta. Mä en tykännyt siitä, että toi lähetti E2 sieltä voisi tulla H5 ja kiinnittää tuo ratsu. Sitten vaan daami G5. Ja mitäs tässä muuten tulee, jos tulee näitä vaihtokauppatarjouksia. Sitten se daami meneekin tuonne H4 ja silleen kameleonttimaisesti täällä liikuskelee. Musta on tässä kyllä hyvä peli. Eli tässä mä pelasin itsekin huonosti, jos mä nyt tuo ratsu 7 G6 pelata, mä pelasin tämmösen torni F4. Tässä nyt yksi oli, että mä halusin estää, että siinä pelaa G3 F4 yksityisesti. Torni F4:ssähän sen toki estää, koska sinne ei saa sotilat puskea. Tuo oli daami C1, tässä oli tämmönen, voi käytetä, jos olisi tullut daami D2, niin mä voin lyödä välistön F2, koska daami on suojamaton, ja jos se lyö H6, niin voitan ihan mielettömästi yhden sotilaan. Ja se, että riittääkö se mihinkään, se toinen juttu, ja tää on aika tasanta asema, niin. Mutta teknisesti ottaen, jos sotilaita laskee, niin mulla olisi semmoinen yksi enemmän. Niin tuo oli yksi syy, miksi mä lähdin ehkä tuon torni F4, että siinä on tommosia. No nyt pitäisi palata vissiin daami H4, mutta minähän on G-sotilaan pelaajia ja pelasin G5. Lähetti H5, en ihan ymmärtänyt, hieman ihmettelin, mutta se halu tuoda tornia tänne, tai daamia tuonne kolmosriville, tai E-linjalle lähinnä, ja sitä kautta painastaa sitten. Niin tässä mulla oli halua kovasti hyökätä, mullahan tässä vähän nappuloita täällä hyökkäyspuolella, mutta ongelmana on vähän se, että nämä ei oikein nämä ei oikein toimi nämä mun hyökkäykset. Ja
Täällä oli tämmöinen, yksi oli tämmöinen idea tästä torni H4:stä. Ja jos se torni H4 tulisi, niin tässä mä kattelin tätä tornilyö H2. Tää on niin kuin melkein voitettu, koska mä uhkaan pelata ratsu F3 shakki. Jos tässä nyt olisi joku valkeen tekee joku löysän siirro, ei tekisi oikein mitään, niin sit pitäisi vissiinkin musta voittaa, tulee shakki ja sen jälkeen daami tänne. Ja mä olin kattovina niin, että toi daami, eikö sehän saa ratsu siirrettyä ja estettyä mati. Ja mitäs ratsu liikkoi, sit siellä on torni H1 matti, tää on aika ovelaa. Niin tota, tässä pitäisi olla nyt, jos tämmöisen aseman pääsisi, niin musta taitaa voittaa. Ainakaan mä en tässä mitään näe sellaista, mikä pelastaisi. Mutta ongelma tietysti on se, että ei ole sitä yhtä siirtoa siinä. Vaan valkea voitaisiin monella tavalla. Katoin F4, mutta tietysti tylsin oikeastaan lähetti H5, niin sillä estetään kaikki. Eli nämä hyökkäysideet ei toimi. Toin tämän ratsun tänne. Ja nyt tuli torni E1, niin nyt tässä alkaa tämä F2 sotilas vähän kiinnostaa. Se olisi kiva lyödä. Ja jos se löisi takas, niin näettekö kiva haarukan. No sehän löytyisi tuolta D3:sta ja musta taitaa tässä pärjätä ihan hyvin tässä muunelmassa. Mutta ongelmana tässä on se, että jos tulee tornilyö F2, niin tuleekin tornilyö E5 ja valkoinen voittaa. Ei olekaan mitään haarukkaa ja sitä oikein voisi syödä ratsulla, koska sitten tuolla on toi torni suissa ja näin. Eli sitä ei voi tehdä, mutta noita piti koko ajan katsella, että miten päin ne toimisi. Voisiko pelata ensin, mutta sitähän täällä on toi torni shakilla suissa, niin ei se vaan voinut toimia. Sitäkin mä yritin kyllä miettiä. Mutta lopulta sitten, niin täällä oli tämmönen aika hurja muunelma, ratsu H4, mitä mä laskeskelin kanssa pitkään. Sitten tulee tornilyönti, ratsu F3 shakki. Tässä on vaan se ongelma, että tää ei toimi. Ja nyt sitten valitettavasti niin kuningas voi lähteä tänne F1 ja lähtee karkuun. Tätä mä laskin, daami shakki, kunkku E2 ja sitten tässä loppuu vähän niinku hyökkäykset. Mä katoin, että daami E6 olisi vielä shakki, mutta siihen saa itse asiassa daaminkin väliin ja nyt loppu hyökkäys, valkeen pitäisi voittaa. Eli en nyt lähtenyt näitä pelaamaan, mutta laskeskelin noita pitkät tovit tässä. Ehkä meni parikisen kymmentäkin minuuttia. Torni EF8 tuli, se oli se niin kuin helppo siirto tietysti pelata ja valkeen vaihtaa ton lähetin. Ja tässä mä olisin halunnut pelata tota ratsu G4 ja hyökätä tänne ja tänne F2 ja H2, mutta valitettavasti tää lähetti H5 pitää kaiken. Ei se vaan toimi. Tuli lyönti, daami E3. Tää oli nyt virhe. Ehkä hieman yllättäenkin. Tässä olisi pieni vaikka pelata torni E2 suojata F2 ja sen jälkeen mulla ei oikeastaan ole hyökkäystä enää, ja sitten on hyvä kysymys, että onko tämä niinku, onko tämä G5 parantanut vai huonontanut mun asemaa. Luultavasti vähän huonontanut. Ja tässä olisi ollut ihan hyvä peli valkelta ja siis aikatasasta. Et jos tulee tämä torni H4, niin voi pelata muun muassa ratsu F1. Ja ei sieltä mitään saa irti, vaikka kuinka yrittäisi. Ja täältä voi yrittää, mutta ei täältä nyt vissiin mitään saa. Joo, mutta minun onnekseni tuli daami E3 ja se onkin vähän huonohko, koska mä olin lyöttänyt F2. Tässä helpostikin vastustaja laski, että kukkuli F2 ja jos tuli daamille H2, mitä ei suositelle, niin valkoinen voittaa torni H1. Niin tota, tää ei musta voi pelata, mutta sen sijaan mustalla on mahdollisuus nyt lähteä ratsulla ja kuningattarella hyökkää kunkun kimppuun. Ja se on usein semmoinen hyvä hyökkäys kaksi, kun tuo daami ja ratsu. Mutta mä luulin, että tämä ratsu F4, joka on ollut ehkä se paras, että se ei ole niin hyvä kuin toi pelissä tullut siirto, koska mä katsoin, että kunkku pääsee vaan G1, ja nyt mun ainoa idea oli oikeastaan, että mä tuun täältä diagonaalia pitkin hyökkää. Oho. Tummia diagonaalia pitkin hyökkäämään, mutta parempi on tämmöinen yksikäyttäinen daami G6, joka on tulossa C2, ja sitten uhkaamaan etenkin G2. Tämä olisi ollut, antanut ison edun. Ja sitten voi kysyä, miksi se voi palata torniseen yhtä estääkseen sen, koska tulee ratsu D3 ja musta on voittamassa peliä. Eli tämä olisi ollut ehkä vielä parempi, mutta mä olin olevinaan hirveän älykäs ja filmaattinen, kun mä palasin tuon daami F8 shakin ja daami C5 shakin. Mutta tämäkin on kyllä hyvä mulle. Kukku meni H1
Ja nyt tämä ratsu F4 on aika ärsyttävä, tulos D3 ja sitä kautta F2 tekemässä smothered checkmatea, eli pussimattia. Ja jos tulee torni AD1, niin daami F2 vaan hoitaa homman kotiin. Eli tässä mä en huomannut, mutta täällä oli tämmöinen kaunis ratsu H3 siirto, joka uhkaa sitten lyöntiä G1, ja sitten kun se syödään, niin sitten ratsu F2 shakkimattia pussimatilla. Ja sitten jos tulee näin, että sitä, niin sitten se pussimatti anteeksi, jos tulee, mutta jos sen taas sitten syö, niin sitten täällä on tämä shakki ja se on pakko laittaa torni väliin, jotta torni tippuu D1, musta taas on voittamassa. Tätä mä ei kyllä nähnyt pelin aikana, tätä muuneen maa, mutta hän ei pelannut tornia AD1, vaan hän pelasi tornia F1. Ihan paras vissi olisi ollut tämä torni E5, jota mä en kyllä oikein osannut arvostaa hirveästi, kun sä saat oot shakin. Ja näin, ja nyt mä en tajunnut sitä tässä, että sehän suojaa tuolla tornilla tuon G2, mutta ratsu D3 edelleen on ihan hyvä mulle. Ja se tulee tänne E1 toi ratsu, hieman yllättäen. Ja nyt täällä alueen matti, ja se tarkoittaa, että pitää valita H3, ja sit mustalla pitäisi olla kyllä tässä parempi peli. Niin valitettavasti tää mieletön taktiikka siitä, että saatais täältä ratsushakilla voitettu tuo torni, niin sen jälkeen toimi, kun täällä onkin shaarukka ja alkee voittaa. Mutta mustalla on kuitenkin parempi peli siinä. Tuli torni F1, ja tähän mä olin ihan tyytyväinen. Mietin ensin, että pelaaks mä ratsu D3, mutta silloin voi tulla H3, joten mä totesin, että tullaan daamilla vaan sisään. Tuukkaa tulla D2, uhata tuolta ja näin, niin tuli sitten torni AD1 estääkseen sen, mutta mä valitettavasti niin ratsu D3 voittaa tämän pelin nyt. Tätäkään ei vitti varmaan syödä ton. No itse asiassa mä en oo syönyt tän ratsua, vaan mä oon sitten tän ratsushakkihaarukan ja voittanut ton laadun. Ja tuli torni F3, ratsushakki. Ja nyt mä katsoin, että mä pääsen helpoiten voittamaan tämän sillä lailla, että mä vaihdan daamin kahteen torniin vähän niin kuin takaisin. Ja tämän jälkeen toi B2 tippui, sit mulla on kaksi sotilasta enemmän, ja, tai C3 on kumpi. Ja mä tuun voittaa, vastusta yritti tällaista vielä C4, mutta eihän tää voi toimia. Tässä olisi ehkä ollut tylyin tapa ehkä vaan lyödä pois ja sitten tuoda toi kunkku tuolta keskustaa, niin sillä oltaisiin voitettu peli pikkuhiljalle, mutta mä halusin pitää tuon C-sotilaan elossa. Mun ideana on tulla ratsulla suojaa se tuon D5, josta D5 sitä ei sotilaalla voi uhata ollenkaan. G5 suojattiin H6, ja nyt mä tuon tuon kuningasta. Yksi idea oli tämä A5, mutta mä en tykännyt tästä todennäköisesti liian pitkälle, jos se kunkku jotenkin sniikkaa tuot sisään, mutta silloinhan tämä alkaisi menettää sitä vapaasotilasta eteenpäin, että varmaan sekin olisi ollut ihan ok, mutta mä päätyin tämmöiseen teemaan, että pidetään sotilaat tuolla vielä vähän kauempana. No nyt tämän B4 jälkeen valkeen näyttäisi saavan tämmöisen kivan blokin tänne, mutta kyllä tämän pitäisi voittaa. Välillä mulla oli semmoinen fiilis, että tulikohan tässä mokattua pahasti, mutta eipä tämä voitto tässä ollut koskaan kuitenkaan niin uhattuna. Tässä tuli ratsu F6, tuli shakkia. Tässä mä jotenkin en tajunnut, että jos mä tuun kunkulla C4, niin ratsu avi shakkia pakottaa kunkun taas takaisin. Eli sieltä mä en voi edistyä, mutta mä jäin tähän D5 ja sitten mä tuun tuolla ratsulla. Nyt tässä tuli tämmönen vaihtokauppajuttu. Mä oon vaihtamassa ratsuja ja mä vaihdettiin noin H ja G sotilaat. Ja nyt tää kunkku marssii täältä sisään ja peli on aika lailla ohi. Ja näin se ratsu sai itse jätetty A2 jumiin. Ja tässä vaiheessa sitten valkee totesi, että 60... Mitäs tässä on 3 siitoa pelattu, että valkee totesi, että eiköhän se ole tässä näin ja luovutti pelin. Eli tämmönen matsi tuli pelattua norjalaiset vastaan ja huomenna sitten taitaa ollakin Matikylän shakkikerhon Toivo Kiinänen vastassa, eli mun entinen oppilas vastassa, katsotaan miten meillä käy. Varmaan tulee tiukkaa vääntöä. Viimeksi mä voitin Toivon SM-kisoissa, mutta ehkä sillä on jotain uusia metkuja. Ja saa näyttää peukkuu, se on tällainen, se on suudun alareuna, sitä voi painaa ja
Sitten Salun lisätietoja kisasta, niin shakkeliitto.fi kautta HOF 2022. Kiva, kun olette siellä ja nähdään taas toisten videoiden merkeissä. Moikka moi!